Super duper täällä taas ja tänään pelataan Minecraftia osa 2 ja tosiaan pikemmittä puheita voitais varmaan aloittaa ja tosiaan viimeksi me jouduttu näin, täällä on yö. Voitais lähteä tänne yöllä, koska on meillä puumiekka ja mä oon kyllä aika noobi tässä Minecraftissa, mut ei sillä sen väliä. Jos kuollaan, sit kuollaan, ei voi mitään. Ui! Moikka! Eeto, sun lähellä. Ai! Joo, sun. Matkaa. Minnekäs me nyt tultais? Ei mä pudotin mun mielestä takas näin. Mennään tonne saarelle tonne noin. Koska miksei. Jäädä nyt ihan näitä sokeriruokoja. Nyt toivotaan, että tänne ei tulis ketään, koska jos me otetaan täältä crafting table laittaa tohon. Sitten tähän meille toi, mikäs meidän piti tehdä. Tähän ennen, jos mä muistan miten se tehtiin. Tehtiinkö se näin? Näin, hyvä. Nyt meillä on sit vene. Otetaan tää tässä mukaan. Noin. Sitten laitetaan vene tohon. L-shift. Okei. Muuten venatkaas ihan hetki. Mun tulee tänne tämmönen jutska. Noin, jatketaan. Missä tää? Okei, tää on aiku. Kääntyyks tää nyt? Mitä ihmettä? Mitä tää kääntyy tää paatti? VHS ei oo joka tosiaan te voitte sanoa niinku, että mä oon hirveen uusi. Joo, mä en rupea miettikään aikaa. Että joo. Mistä nyt kääntää? Tässä liikkuu. Okei, tää kääntää tälle hiihdälle. Ja siinä menee tälle. Uitse, nyt on aika lähteä. Nyt pitää lähteä kyllä pakoon. Katsoo se. Okei, tästä tulee koordinaatit. Okei, mä otin kuvakaappauksen.
Tässä on tälleen. Mikä se on? Joo, viitoinen rikkeitä. Joo. Ui vitsi. Ui. Voitais mennä tänne saarelle. Okei, meillä on puoli. Okei, se on hyvä. Okei, tuolla on creeperia. En tiedä. No niin, voisiko HP? Tuolla on lisää. Ui vitsi, tuolla on endelmäni. Katsella sitä hiljaa. Voitais itse asiassa nyt tehdä meille puukirves, tai itse asiassa kivikirves voisi olla. Okei, joo, älkää lähtekö tossa, mulle tuli viesti mun puhelimeen. Joo, nyt samalla voitais kyllä tehdä kivimiekka. Näin. Näin. Nyt on hyvä. Otaisiin työstä tätä. Voisin tehdä vähän. Ja nyt voitaisiin hakata puuta. Onko lisää puita? Ei näytä olevan, joten hyppäsin siinä. Ok, menettiin toiveet, menetty. Okei, nyt on aamu. Hyvä. Voitais tehdä tällainen siisti ilmahylky.
siitä saattaa tulla kuolemaan, mutta ihan sama. Mä en tiedä yhtään miksi mä teen tämmöistä. Ui! Onko vielä se ei ole kovin siisti. Voitais jäädä vaikka asua tälle saarelle nyt näin aluksi. Missä tää vaikka? No ihan sama. Ei sittenkään jää. Nyt voitais vielä tässä jaksossa ehkä uida tonne saarelle ja siihen tää jakso voi päättyä. Nyt mä ehdin vielä tänään editoimaan tän ja ehkä laittaa tubeenkin toivottavasti. Sitä ei voi tietää. Toivottavasti esiin. Mutta joo. Ei mulla nyt varmaan muuta tähän Minecraft-videoon, eli tosiaan toka osa oli. Ja niin, tykätkää jos haluatte lisää Minecraftia ja ei mulla nyt varmaan tähän muuta. Ja niin. Nähdään seuraavassa videossa, mikä ikinä se tulee olemaankaan. Ja juu, moikka!